Ah. Näetkö kyllä pilistä välillä ihan hyvää tahti. No nyt tää toimii tos. Hienno. Joko jatketaan matka? Joo. Pääs lait. Tää ihmettä. Kuulostaa hyviltä nuo äänet. Onko kellä pommeja? Autoltaanko tämä pensa 13? Aha, tuolla joo. Hienoa, mitä jos tota meidän tankkaa ja siihen puolustat? Mikä tuo? Ai kun niin, onks... Oho. Onks tuo niinku... Kai siellä on joku bensa-asema. Siis meidän pitää kanistella. Niin tuolla joo. Joo, tuo yksi on tuolla ihan sikakaukana. Joo, siis näitähän täällä ympäri... Siis vaaleilla merkillä näkyy tällä pitkin muuta niin, ja monta. No ota siitä. No, ensimmäinen. Siellä on chargeri tulos. Niin, stop. Älä juokse siihen. Aulikko vaan. Sekö juoksit jo? Joo. No, me tuu sun perään. Joo, me yritetään ehtiä näitä tältä. Niin, mut lähet soololle moni. Ja vien tuu tuutta perässä. Kun tulee joku jockey kohta, kato ja hyppä sun niskani kukka itselle. Tuollahan on. Tänne kun me... Siitä on bensa. Sit hyppäät vaan alas. Muistettapa se. Siinä on muuten toinenkin. Onneksi näitä voi heitellä tuonne alas. Käypä tuonne ylhäältä ja heitellä alas. Joo. Tai etittää mahdollisimman monta ja heitellä vaan niitä tuonne alas. Miten se heitti niitä? Ihan... Oho! Ampumaan napista heitti. Joo. Sinnekö juokset sitten vaan? Kun en ole tämän lautojen yli voi heittää kuitenkaan. No ei varmaan, mutta kun olisi antanut jonkun tyypin tulla ampumaan siihen. Ah! Tässä on reikä muuten maassa. Siisti. Hienoa. Kun että nyt minuun ampus! Tuolla mistä me tultiin, niin siellä oli ihan älytön kasa. No me ei heittellyt tästä koko ajan. Au! Täällä on kaksi. Me luulen, että siellä alhaalla on kyllä itse asiassa jo niin paljon, että... Onko siellä tuo 13? 10. Kaksi tarvittaa vielä. Täällä oli toisessa suunnassa. No täälläkin on kyllä. Me ei just menossa tossa. Tankki. Missä se on? No niin, nyt voi kyllä painu menee. No ei sitten näköjään hypätäkään alas. Joo, nyt pitäis päästä alas jotenkin. Ei muuta tapaa kuin... On ne rappusta. Ah, shit! Nyt jos suojelette, niin mun mietää tän tankki. Puolessa välissä. Toijuul! Sano, jos tulee jottaa iso, niin mie liitän taistelun. Täällä jäädä yksi ylös. Kolme vielä. Ai kamala! Osuin vahingossa tohon... Bensatankki. Iso tulee. Tankki! Mennään sitä. Kemmassa! Okei, okay, me tarvitaan kaksi vielä. Mikä tuolla ylhäällä ihan tässä lähistöllä. Oota, älä me yksi. No, tää on ihan, eipä se. Tuolla on nimittäin aikamoinen ääni lamma täällä. Täällä ei oo kettä kyllä. Hienno.
Nyt vaan alas äkkiä. Au. Tää otan vielä yksi. Mene. No niin, äkkiä. Ja nyt Tanheen. Mitä me katsoin, että kakka ostarilla? Tuli. Se oli siinä. Ensimmäinen chapteri oli siinä. Ai, se on vasta ensimmäinen. No, mikä tota... Kuolemat kaksi. He, ha ha ha. Kuolin eniten, ha ha ha. Lamaantumiset. Ensiapupakkaukset. Käytettiin kipulääkkä, tatronopi. Tietysti on tullut tota... Meikä vähän ehkä juosta. Tapot vähintään. 97 lähtöä. Nice, se oli aika hyvä. 4 boomeria. Nice. Tapet jokit, spitterit, tankit. Ja tankit. Saimme yhden vitsi. Niin. Peräti. Ampui omia väitään. Mä nyt ammu eniten omia, kun pentele tulee. Miten tuo Nick ja Ellis Olevinda oli tossa nollalla? Osuma tarkku sulla 17. Mutta pääosuma oli eniten. Vaan 2000 zombia saatiin alas.